Namaste, ihanat joogit ja tervetuloa mukaan tähän niskahartiaseutua hoitavaan lyhyeseen harjoitukseen, joka sisältää paljon tuttuja joogasanoita ja myöskin ihania venytyksiä, jotka purkaa sitten sen kroonisen kireyden sieltä harteilta ja vapauttaa sitä jännityspääsärkyä. Lähdetään saman tien liikkeelle. Tässä harjoituksessa voit tehdä sun matolta, mutta jos on esimerkiksi tuntuu, että on epämukavaa istua pitkiä aikoja ristiistunnassa, niin sä voit tehdä tämän myöskin tuolilta käsi. Eli meillä on vaan pari sellaista asentoa, missä me ollaan niin konttausasennossa. Kaikki muut voit tehdä istualta ja voit tehdä tämän harjoituksen jopa seisaltaan. Ja mä näytän, miten voi tehdä nämä matolta tehtävät liikkeet sitten seisaltaan vaikka seinään vasta. Mutta aloitellaan tämä matka. Ja tosissaan mukava ristiistunta. Jos se ristiistunta ei tunnu hyvältä, sä voit ihan hyvin istua vaikka semmoisen korkeamman sohvatyynyn päälle tai napata sieltä niitä joogablokkeja lantion alle. Ja ihan ensimmäinen asia, mitä me tehdään, on se, että sä vapautat vaan sieltä kädet vartalon viereen. Suljetaan hetkeksi silmät. Ja sit saat ottaa syvää sisähengityksen. Lähdet tuomaan sieltä hartioita ylös kohti korvia. Purista, pidätä hetken hengitystä ja ulos hengityksen, anna hartioiden liukua alas. Ja koita tuntea, että ne lähtee vähän alemmas kuin mitä ne oli äsken, kun ne oli luonnollisesti. Sitten taas syvä sisähengitys. Hartiat nousee ylös korviin. Ja ulos, hartiat tipahtaa alas. Vielä kerran syvä sisähengitys. Ja ulos ja alas. Yeah. Sitten käännä kämmenet ylöspäin. Avaa oikein sieltä ihan solisluita myöten rintakehän kunnolla auki. Ja otetaan syvä sisähengitys. Lähde tuomaan käsiä ylös. Ja ulos hengityksellä käännä kämmenet poispäin ja laske kädet takaisin alas. Ja toistetaan tätä pari kierrosta. Ota syvä sisähengitys, pyöräytä käsiä ylös. Ja ulos ja alas. Viimeisen kerran syvä sisähengitys, lähde tuomaan käsiä ylös. Hyvä. Tällä kertaa jätä kämmenet yhteen ja käännä kämmenet sinne, tai tuo kämmenet sinne niskan taakse. Käännä ojentajia eteenpäin. Pidä ihan hetken, yritä vetää lapaluita alas, napaa kiinni selkää. Yeah. Sieltä kädet ylös. Ristitään sormet ja käännä kämmenet ylös kohti kattoa. Nyt semmoinen pieni asentolinjausohje. Eli kuvittele, että sun etusorme painaa ylös ja sit sä vedät pikkurille ja alaspäin. Eli sillä tavalla saadaan kaikista eniten mukaan sieltä koko tätä aluetta, mitä me halutaan hoitaa. Eli etusormet ylöspäin. Seuraavalla uloshengityksellä taivuta vähän oikealle. Sisähengityksen palat takaisin keskelle. Ja ulos vasemmalle. Tämä auttaa ihanasti, jos on joku, tiedätkö, kun hermo jäänyt jumiin. On semmoinen pinch nerve hervopuristuksessa, noidan nuoli tuloilla. Vielä kerran oikealle ylös ja vasemmalle ulos sisähengityksen palataan takaisin keskelle. Vapauta kädet, ristitään sormet sieltä selän takaa. Hengität syvää sisään, purista lapaluita yhteen. Käännä vähän se päätä, kasvoja sinne oikein. Takaisin keskelle ja vasemmalle. Tullaan takaisin keskelle. Tuo käsiä sivulle, tuo kämmenet ylös ja lähde painamaan käsiä sitä näkymätöntä seinää vasten. Hengitä.
Vasen käsi tulee alas, oikea käsi nappaa kiinni päästä. Ja nyt tälleen sä käännät sen vasemman kämmen selän lattiaa ja sormet taaksepäin. Pidä tässä, ohjaa hellästi päätä oikealle. Vasen kämmen selkä on kääntynyt alas. Käännät leuka alas kohti oikeaa kainaloa. Hyvä. Ja tuo kädet taas sivulle. Paina kämmeniä poispäin. Sormet osoittaa ylöspäin. Sitten kämmenet edelleen painaa poispäin, mutta käännä vähän sen sormia sieltä alas. Ja sitten oikea käsi alas. Kämmen kääntyy alaspäin, sormet pois tuonne taakse. Ja sitten lähde ohjaamaan päätä alas vasemmalle. Rentouta hartia. Ja leuka alas kohti vasenta kainaloa. Hieno. Ja vapauta kädet alas. Ota vielä pari liikettä tässä. Ota syvää sisään. Lähde tuomaan taas käsiä ylös. Koukista oikea kyynärpää. Nappaa vasemmalla kädellä kiinni oikeasta kyynärpäästä ja sitten oikealla kädellä kiinni vasemmasta kyynärpäästä. Laske hartiat alas. Laske lapaluut alas ja vedän napaa kiinni selkää. Älä notkista selkää turhan paljon. Pidä tässä hetki. Hienosti. Ja sieltä lähdet tuomaan käsiä alas. Ja nyt otat semmos oikein kunnon hali, oikea käsi päältä, vasen käsi ja nappaa kiinni sieltä ihan lapaluista asti. Pyöristä sitä yläselkää, ota ulos hengitys ja lasket vähän sen leuka alas. Nyt sisähengityksen, kun selkä suoristuu, pää nojaa hitusen taaksepäin, lähtee oikea puolen kautta tulemaan alas tänne oikealle. Rintaan ja vasemman puolen kautta takaisin. Hyvä. Avaa vähän käsiä sivulle. Ja vapauta kädet alas. Tehän toinen puoli, ota syvä sisään hengitys. Nosta käsiä ylös. Tuo vasen kyynärpää koukkuu, oikein nappaa kiinni. Ja ihan hetken, anna hartioitten rentoutua alaspäin. Vedä napaa kiinni selkään. Hengitä. Ja sitten sieltä taas kädet eteen. Anna käsien liukkuu semmoiseen isoon haliin, nappaa kiinni sieltä lapaluista asti. Lähde ulos hengityksellä pyöristämään selkää. Laske liuka alas rintaa. Sisään hengityksen, nosta päätä, pää nojaa vähän taaksepäin ja sitten lähtee rauhallisesti vasemman puolen kautta sieltä alas. Ja oikean puolen kautta takaisin ylös. Ota kaktus kädet, avaa käsiä sivulle. Ja ulos hengityksellä laske kädet alas. Hienosti. Nyt saadaan sitten siirtyä sieltä hetkeksi konttausasentoon. Peruna on taas päättänyt, että se ei tee mulle hirveän helpoksi tätä joogailua. Se on addiktoitunut tuohon joogamattoon vahva. Ei missään tapauksessa halua sieltä pois. Oikein hyvä. Nyt täältä otetaan ihan hetkeksi oikea käsi rinnan alta. Hyvä. Ja laske päät alas. Jos sä päätit tehdä tämän harjoituksen tuolista, niin simppelisti, että sinua ei tarvitse totta kai mennä lattialle makaa, vaan otat se oikea käden täältä eteen ja vasen käsi vetää sitä oikeaa käsivartta kohti rintaa. Eli sulla on tällaiset parit vaihtoehdot. Mutta siis tämä on mulle ainakin
semmoinen asento, joka siis avaa ihan hetkessä sen epäkäs lihakseen, trapeziuslihakseen, joka siellä ihan niska alhaalta lapaluitten alaosa on kiinni. Useasti näinä päivinä ylirasittunut lihas, kun on paljon päätetyöläisiä. Hyvä, ja tullaan takaisin keskelle, vaihdetaan puolta. Oi, sori, perunnos jäi. Ei, se oli vaan mun sormi. Vasen käsi rinnan alta. Ja pidetään tästä. Hengitä. Hyvä. Ja noustaa takaisin ylös. Sitten saat sieltä astua nyt käsiä sinne ihan maton etuosaan. Ja sama juttu, jos teet tämän seinään vasten, niin paina vaan kädet ylös sinne kohti seinää. Ja sitten lähdet laskemaan sieltä rintaan liukaa alas kohti lattia taikka seinää. Eli sä seisot sieltä apauttierallaa vaikka metri päästä seinästä, paina kädet seinää vasten. Tai pöydän reunaa vasten ja teet tämän vähän eri tavalla. Hengitä ihan hetki. Vedä vähän häntäluuta taaksepäin. Koita saada pituutta siihen selkään ja pidetään vatsalihakset aktiivisina. Rauhallisesti. Sitten paina käsiä, nosta päät. Tullaan sieltä takaisin ylös. Ihan hetkeksi saat istua kantapäille. Ota kädet eteen. Tuo oikea kyynärpää vasemmalta. Risti mahdollisesti ranteet tai nappaa taas kiinni olkapäistä. Ja ulos hengityksellä laske leuka alas rintaa, kyynärpäät alas rintaa. Sisään hengityksellä nosta ylös. Pala takaisin keskelle. Ota syvä sisähengitys. Avaa kyynärpäät sivulle. Sitten toinen puoli. Vasen kyynärpää oikealta. Ja sama juttu. Ulos hengityksellä laske leuka alas rintaa. Sisähengityksellä nosta. Pala takaisin keskelle. Avaa kädet. Ja käy takaisin konttausasentoon. Me otetaan yksi asento vielä tässä ja sama juttu voit tehdä tää seinää vasten. Eli nyt sä saat laskea sun kyynärvarret alas lattiaan. Ja tuo ihan kyynärpäät yhteen asti. Eli sulla on kämmenet yhdessä, sulla on kyynärpäät yhdessä. Sitten sä lähdet laskemaan täältä päätä alas. Ja me saadaan sitten kylkiin, saadaan ojentajiin, sinne kainaloalueisiin ihana venytys. Pidä hetki näin. Ja tosissaan kyynärvarret niin yhdessä kuin mahdollista välillä. Mulla ainakin tahtoo vähän liuota erilleen, mutta tää on ihana venytys. Siis tää on todella, todella vahva venytys just siihen yläselkään. Hieno. Sitten saat nostaa sieltä päätä. Tullaan takaisin ylös. Käydään vielä hetkeksi joko ristiistuntaa tai polviistuntaa. Ja mä näytän tän eka tästä tälleen näin päin, niin te näette, koska mä tuon käsiä sinne selää taakse. Eli kädet tulee selää taakse näin. Sä joko nappaa kiinni sun ranteesta ja sit lähdet vetämään kyynärpäitä vähän sivulle. Jos mahdollista, nappaa kiinni sieltä kyynärvarsista. Ja viimeinen vaihtoehto. Lähdet tuomaan käsiä yhteen rukousasentoon. Näin. Eli painat sieltä kämmeniä yhteen. Tähän auttaa tosi paljon, että jos sä vedät kyynärpäitä, vähän niin kuin kuvittelet, että sä vedät niitä sivulle päin. Eli sen sijaan, että sä keskityt vaan pelkästään painamaan kämmeniä yhteen, niin kuvittele, että sä vedät sieltä kyynärpäitä sivulle. Hengitä.
Tämä jää tänään meidän viimeiseksi ihanaksi venytykseksi, mutta niin kuin huomaa, tämä tosi paljon avaa sieltä sitä niskahartiaseutua. Otetaan vielä yksi syvä hengitys. Ulos hengityksellä päästään irti. Kaikki se viimeinen jännityksen rippeet, anna se sulaa pois. Ihan. Sitten vapautat kädet. Pyöräytä vähän se hartioita ympäri. Tuodaan kädet yhteen sydämelle. Kiitos sulle. Namaste. Toivottavasti tämä antoi sulle semmoista keveyden tunnetta sun kehoa sekä mieleen ja helpotti vähän sen sitä kireyttä tai semmoista, niin kuin ehkä jos joku hermo on ollut puristuksessa, niin semmoista inhottavaa särkyä. Toivottavasti nautit ja heitähän yläpeukkuun, jos tykkäsit, kommentoi, jos tämä jeesas sua vähän sen. Muuten mä oon tosi tosi kiitollinen, että sä oot tänään taas täällä Diian Joogan kanavalla mun kanssa joogailemassa ja kommentoikaahan sinne alle, mitä te kaipaatte. Tämäkin tuli ihan vaan tuossa toissa päivästä kommenteista, että olipa kiva video, olisiko jotain, mikä sitten auttaisi tämmöiseen hermopuristukseen niskahartiaseudulla. Toivottavasti tämä auttoi. Nähdään taas pian. Moikka!